Nyt ilmestyvä iso numero on 4. iso numero. Ja meidän edellinen lehti, eli viime talvena ilmestynyt, niin myi huomattavasti odotuksia enemmän. Eli me ensin me ajateltiin, että me painetaan siitä 4000 kappaletta, mutta sitten me viime tingassa muutettiin se 6000. Sitten ne loppui ihan muutamassa viikossa. Sitten me otettiin ekaksi 3000 lisäpainos, jotka myytiin kanssa heti loppuun. Ja sitten me otettiin vielä, oliko se nyt sitten 10 000, tai yhteensä 20 000. Ja niistä on ehkä 2000 jäänyt. Eli aika hyvin on myyty keskellä talvea. Ja no sitten näistä ostajista, että tietenkään meillä ei ole ollut mahdollisuutta tehdä mitään lukijatutkimuksia tai tällaisia, mutta oletetaan, että ne on tällaisia kaupunkilaisia ihmisiä, joilla on sosiaalinen omatunto, eli jotka haluaa auttaa niitä ihmisiä, joilla menee kaikista huonoimmin. Eli varmaankin ehkä ei kaikista nuorimpia, että sellaisia niin kuin ehkä 30 plus ikäisiä ihmisiä. Veikkaisin, että näillä on myös aika hyvä tämmöinen kulttuuritahto, eli niin kuin silleen koulutettuja ja ei aivan huono-osaisia itse. Tämän lehden painos on nyt 13 000. Me ajateltiin, että se on sellainen, että se varmaan tulee myytyä tässä nyt, ja sitten koska seuraava lehti tulee lokakuussa, niin et siihen ei ole enää niin hirveän pitkä aika. Oikeastaan sillä, että niitä lehtiä jää, niin sille ei ole niin väliä, koska näiden normaalien painosten kanssa, koska me katetaan mainoskuluilla, että meillä ei silleen tule tappiota siitä, että ne lisäpainosten ottaminen on tosi kallista. Että me todettiin, että me ei oteta lisäpainosta, että tämä nyt katsotaan, mitä tapahtuu. Sitä on vähän hankala arvioida, että kuinka paljon niitä oikeasti menee. Se 20 000, että se oli se koko talvi. Silloinhan näillä myyjillä ei ole mitään muuta tapaa ansaita, että ei voi kerätä pulloja tai tehdä tällaista hommaa talvella. Eli lehden myynti oli ainoa. No nyt on suunnitelmissa, että tulee 3 lehteä vuodessa. Eli tässä alkukesästä ja sitten loppusyksystä, joka on sitten niin kuin myynnissä syksyn ja alkutalven ajan. Ja sitten ihan alkukevästä tai lopputalvesta, joka on sitten kevään lehti. Eli 3. Mahdollisesti myöhemmin 4. Suurin osa näistä lehden myyjistä on Itä-Euroopan romaneja tai muita työttömiä työnhakijoita erilaisista EU-maista, että on ollut jotain espanjalaisia tällaisia, että talouskriisi kyllä vaikuttaa. Sitten meillä on ollut suomalaisia myyjiä ja se on vaihdellut, mutta niitä on varmaan vähemmän. Mutta että nämä EU-maista tulevat ihmiset on sellaisia, että ne on täällä vähän aikaa ja sitten lähtee, että sitä on aika vaikea arvioida, että kuinka paljon niitä sitten yhteensä on. We'll be right back.